Haluatko sä mennä ensin? En, mennä sinä. No video. Mä oon jo katoin vittu poispäin. Että sä viet silmiä kiinni, kun sä okei. Joo, mä pian kans. Mulla on just silleen, että mennään eteenpäin. Miks toi on noin kiivainen virku tai epo? Mä en halua katsoa selän taakse. Eikä edes kannata. Ei vittu! Ei, se... epo kapa! Ei vittu! Sä jäit sinne! Sori. Vittu, se on tossa! Ei vittu, mä en pääse pois täältä! Mä en pääse siitä! Ei vittu! Saatana. Morjesta. Pelasimme Kingin kanssa tänään vähän tämmöstä läpyrinttityyppistä kauhupeliä, ja tää oli aika hurja. Jos te haluatte nähdä vaikka seuraavan jakson tästä kanssa, näitä on näitä chaptereita näyttävästi on tässä vähän enemmänkin, niin tota, jos te haluatte nähdä seuraavan chapterin tästä, me tietenkin ollaan nyt kuvattu oikeastaan melkein kaikki chapterit, ja valopiksi me jäätiin pikkasen koukkuun tähän peliin, mutta tota, joka tapauksessa. Jos sua kiinnostaa nähdä tämmönen kauhupelisarja tästä, niin jätähän ihmeessä tykkäys tälle videolle. Tästä tuli kyllä tietenkin aika pitkä, mutta tässä me näytetään aika silleen, että miten tämä chapteri mennään, ja totta kai me ollaan aivan kujalla tässä, koska ei me olla mitään labyrintin mestareita tässä kyllä. Mutta eikä siinä, lähdetään itse videon pariin, lähdetään katsoa minkälainen tuo sokkelo oli, ja kyllä me aika paskat housuissa oltiin siellä, ja mä en tietenkään muistanut sitten webbikameraa kytkeä näihin jaksoihin, mutta tota, ei voi tuota mitään. Ei voi yhtään mitään. Ei muuta kuin nauttika. Jes, elikkä morjesta kaikille. Me ollaan täällä Kingin kanssa. Pelataan tämmöstä ankkapeliä. Ankkapeliä. Kato tonne ylös. Johnny Hongs presents. Kyllä. The Happysburg. Kyllä. Okei. Elikkä me pelataan siis oikeastaan tälleen tätä väitetään kauhupeliksi, niin nyt me halutaan käydä katsoa, onks tää sitten kauhupeli. Ja tää on tämmönen läpyrinttipeli. No toi ankka jo ihan tarpeeksi kauhua. Oo, toi on ihan hirveen pelottava. Lähetäis tänne päin, niin tota. Joo. Niin saatan. Sinä saat kyllä mennä, eikö näin mennä. Se on ihan varma. Okei. Hirveen lankin. Tap see your current objective. Aha, selvä. Point the rocks at in the mage. Kui täällä ainakin jotakin. Mitä? Täällä on jotain itemeitä. Se hammer. Niitä ei saa vaan otet. Täällä on joku tämmönen nauhuri rompe ja taskulamppu. Mä olisin jotain, mikä toi on vatupassi tyyli. Ykkösestä menee taskulamppu päälle. Okei. Okay. Täällä on kiri. Nauhuri. No mä otan sen mukaan. You can play tapes. Tässä on penkille jätetty sulle kirjan. Niin. Mä luen sen iltasaduksi. Iltasaduksi? No, juu. No, hetkinen, onks tuolla? Mikä toi? Missä nää on? Kirja. Missä nää? Siellä. Penkin päällä oli kirja. No ai, tässä pystyy hyppimäänkin. No hyppimään? Vittu, ois ihme, jos ei pysty. Mitä? Pasmossa ei vissiin pysty hyppimään. En mä muista. Mä en muista itse. Jep. Mutta ruumi meisseli, jos täällä on joku demoni, niin en sais otettua. Vittu. Ei oo realistista. Se et voi ees tutkiakaan edes. Ei jos... Vittu, mutta näitä pihtejä kyllä pystyy tutkimaan, voi jumala. No, niin, mutta ei pysty ottaa. Kenenköhän paketteja täällä on? Pystyy tutkimaan. Ostettu sulle noita. Exp. Windows Exp. Exp. Katoppa tätä ensimmäistä, missä on. Niin tää niinku, tossa on jonkun vitun some. No. Käykää seuraavassa. Sitten se joku Michael Jackson. John Hongs. Ilmeisesti. 10 aamulla. No pari tunnin päästä. Sonni onks 10 aamulta, miten toi kuulostaa? Ei, sinä menet ensin. Mulla minä menen ensin. Tai juo monsteri, niin pysyy heren. Mulla loppuu vesi iso. Loppuu vesi. Hanastahan sitä lisää saa. Nui vittu. This way. Tää auttaa nyt kai. Mahtavaa. Okei. Okay. Ihan mahtava hampu. Ei saatan. Dead end. Okei, okay, eli varmaan sitten tänne. Okei. Okay. This way, okei. Okay. Well,
Siis onks tää tämmönen vaihtoehto, että mennään tällä läpyrintissä ja koitetaan olla menemättä väärää suunta? Se kauhu. Toi on se kauhu, vitsi. Oi, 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 oi. Sä ei käy tuota. Mulla myös kuulokkeet tippuu. Kumpi suunta? Mä en tiedä, mennään vaikka tänne. Mennään vaikka tänne. Täällä on valo. Valoa kohti. Tuo soi päässä. Jaa, dead end. Ei mitään. Ei sit. Totta kirja. Kai. Missä? Tossa alhaalla. Okei. Okay. Totta kai se on sitten niinku kaikissa kauhupeleissä. Aina pimeetä kohti. Ikinä mihinkään valoa. Tää. Näin se menee, näin se menee. Roskis. Sille ei voi tehdä mitään. Ei voi mennä sinne piiluun. Oho, tuolla juoksi joku. Hyi vittu. Mitäs mä kurkkaan tällä ihan varovasti? Minä en tuu pois tänne. Päällä! Okei, täällä ei enää mitään. Minä ehkä tänne. Mutta me on täällä. Voi varovasti kurkata tästä. Minä olen tänne puskaan piiluun. Ja täälläkään ei oo ehkä mitään. Niinku tulikin nyt alkaa ajattelua. Nyt tulee kas. Lamppu meni. Hyt! Saat! Mun lakasin kohta, kun se lamppu meni. Sä sanot, että lamppu meni ja vittu minä... Pasko housu on tää. No nyt on vielä epäilyttävää. Toi lamppu niin varmaan menee kans. No ei mennä. Ei edes. Kumpi suunta on oikea? En tiedä, mennä eteenpäin. Näitä. Eipä ollutkaan. No ei täälläkään ole kirjaa. Tässä on kirja. On. Siinä oli kirja. Okei. Okay. 6/30. Pitääkö tapahtua, jos saa kaikki? Tuli joku achievement. Varmaan. Mähän tultiin vissiin tuolla. Ehkä. En mä tiedä. Mä unohdin jo kokonaan, kun tuota läpyrintti. Niin, että... Juokseko tuolla just äsken joku? Mä katson ihan samma. Siellä on joku kyltti. Deden. En varmana mennä se. Täällä on kirja. Missä nää oot? Mä menin eteenpäin. Täällä. Tuossa oli kirja tässä lampualla. Tässä, jaha. Joo. Hyi vitsi, siinä juoksee joku. No sitä meidän kyllä ehti mennä. No miksi sä toisen kerran huuat? To whoever is running around in the dark, it's creepy. How about we just don't know, don't do that, thanks. Täällä joku juoksee ympäri tätä. Okei. Okay. Läpyrynttiä niinku visi nähtiinkin. No ei tommoset pikkuhommat. Asu toi ääni, mä säikitty. Mut siis tää on joku huvipuisto vittu tehty tästä. On. Kumpaan suuntaan? Käypäkö katto taas täällä? Käydään tää. Ja pois. Ja pois. En varmana menis. Vittu mä saan hirveesti kommenttia siitä, että vitu pelkuri. Mhm. Mä oon ensimmäinen, kun kommentoisi. Ui, hemmetti. Täällä on penkki. Täällä on kehdit. Tuolla on kirja. Sielläkö, missä? Tuossa on penki takana. Eipä lähes! Missä sä oot tossa? This way. 9.30. Not dead in here. Okei, täällä ei vielä ole mitään. Kohta tulee joku hirveä jumpscare. Aivan varmasti. Mm. Täällä jotakin. Aha. Take a break. Objektiivejä updated. Okei, me löydettiin, saatiin tehty jotain update. Update. Tänään. Mikä tässä? En mä tiedä. Drop you glow sticks to help your fey. Niin, mistä sä sait sen?
Siis näitä ihme tikkuja. Kakkosesta. Mä panon kakkosta jo, niin se tulisi. Joo. Tuossa on kompass. Joo, senkin mä otin. Joo. Onko se tänne sitten? Onko täällä mitään? Mä en tiedä. Täällä on ainakin jotakin rompetta ja raipetta kuitenkin. Onko kuinka paljon? Hei, tässä on kivi. Roskiksen päällä. No niin. Joo. Mä otan tämmösen messi. Ja täällä kun rakentuja juttu, en mä tiedä pääseekö siitä, mikä ei missä. En mä tiedä. Katsotaan tätä, onko tässä vielä jotain. Ainakin musiikkia, kato kaljaa jätettiin. Känni päälle. Kaljaa. Harmi, että ei saa. Harmi. Känni päälle vaan. Hyvä breikki pitää. Mitäs tän? Sekin on lukittu, et oikeaan. Hei, tässä on kirja. On vai? Joo. Tänään näitä kirjoja tullut on jättänyt koko ajan. Oliko täälläkin sitten? No kun jättänyt lukemista. Täällä ei ole. Okei. Okay. Hei, täällä on jotakin. Täällä on jotakin, joo. Tuossa on joku lappuna. I know I was told not to enter this jotakin part, but I need to know what's true here. The rumors I heard, they must have some truth. If you're reading this, I'm in here, don't board it back up. Okay. Painat right-clickia, niin tuota sulla vaihtuu väri tästä. Ah. No niinpä tekeekin. Nice. Pystyy montaa eri reittejä, mitä nyt. Mitä nyt tehtiinkään? No. En muista mitä se sanoi. Tässä on joku portti. Ok. Terve. Tässä on vissi joku... Hei, kirja tuolla takana. Niin onkin. Saanko mä tästä sen? Kryptexi. Aha. Mm. Ha, got it. Had to shift some stone plates further in to get this thing working. Now what the hell is the password? Maybe there's clue somewhere. Liimaa jossakin. Selvä, mutta tossa oikeastaan toinen lappu, niin voisiko se ottaa? Aha, the word was on the statue steeper in the maze. It's... jotakin. Ja sitten okay. S on viimeinen sana. EOS. Kovaa vettä S-siä sat. Ei oo ees. Pitääkö se niinku tähän sitten löytää joku? Onko tässä jotain tekstiä? Sana varmaan. On varmaan jo. En mä. Mulla on niin lovilla nämä asetukset, että mun ei kyllä saa mitään selvää noista kirjaimista. Kaipa siinä on jotain. On siinä jotakin kirjaimien aakkoset. Aastatset, tää on näytti olevan. Voisiko se olla sitten, että tyyli tuo portti aukeaa, kun tän saa? Mä en tiedä, Se on joku sellaisena jollekin varmaan. En mä tiedä. Näkötään kyllä hieno joku kolme, tuossa Illuminati. Joo, joo. Selkee. Selkee. Onko se asialla tässä? Totta kai. Miksei ei olisi? Mitä tää heittää tämmösen vastaus? Ah, left clickist. Aha, okei. Okay. Totta okay. No ampumitäppä, totta kai. Mm-hmm. Onko se vissiin tänne sitten? No tää on ainakin auki, niin... Kirjakin löydetty. Okei, okay, no niin. Sillä missä on kirja, niin se on oikea suunta. Tää. Ui saakeli. Kyllä sinne muuten meni joku. Meni. Ei se kusettunut se tyyppi, joka sanoi, että tällä juoksee kuin ympäri. No niin, justi se joo. Enpä huomannutkaan. Joo, mitäs sä täältä seuraavaksi koetat selvitä? Jos täällä on joku meidän kanssa, saatana. Mitä joku kirjaimia löytää jostakin? Hyi, kuulet sä tuu? Hyi. Okei. Okay. Totta kai me sitten mennään. Kuusi mettää. Kato, me mennään sinne ääntä kohta. Totta kai. Tässä on lamppu. Hyi. Hyi, vittu. Paranormaalia. Juu ei. Voidaanko mennä kotiin? Mennään kotiin. Mennäänkö sinne juomaan sitä kalia? Joo, mennään vaan. En varmana mene sulta. En varppina mene. Paska tulee hos. Oho, kontrollista mennään kyykkyyn. Joo, sen mä huomasin jo tuolla aikaisemmin. Joo. Yeah. Ainahan se mennä peli. Ei välttämättä kaiks. Ajetaanko tällä sillä kotti? Sillä kotti. No niin, mä tunkin. Kato, no niin. Ihan menoksi. Ne ei toiminu. No vittu, ihan paska. Mulla olisi aika siistiä. Mulla olisi rattipoliisetti. Olisi kiva, mitä lintosa täällä tullut.
Örkkejä karkuun, vaan pitää liotella. Örkkejä. Mä mietin nyt, että ei ole hirveä kokoinen parta, herra jumala. Sulla on parta, sulla on pystytukkakin. Joo, sulla on juttu, sulla on se sun silmä okay. Päässä. Me ollaan vissiin sama haham. Varmaan. Tuonne ankkapaita vissiin. Juu, mulla on. Mä näen kans mun ankkapain, kun kato vähän alaspäin. No, no helvetti. On perkana. Peli, jos näkee itsensä. Nätti. Nätti. Tää kerrankin osattu tehdä peli. Oh. Tulee etän tuon tuohon. Joo. Noni, mennäänkö me jatkaa? Eiköhän se oo, kun mennä vaan. Pää koromtena toisena jalkana. Mitä vittu? Tällä. Tos joku juoksus. Näytti. Sihisee vielä. Täällä on jotakin. Pääkallo. Joo, ei yhtään isommalla voi olla tuo ääni. Ei. Onko näissä pääkalloissa mitään? Mäkin just ajattelin kattoo. Ei se kyllä oo mitään. Vittu, kuuppa tyhjä. Onko täällä kirjaamissa? Täällä on itseasiassa kirja täällä portilla. Aja. Joo. Kohta puolet kirjoista saat. Kova. Nettiä. Sinne siis. Tänne. Voisi ehkä jättää tätä merkkiäkin ehkä. No tässä mitä tää puhuu. On tälläkin kirja. No helvetti. Näette, nyt on puolet löytti. Helppo peli. Oh, vittu, se oli siinä, ets. Jaa, kerro, kun katsot video. Tämänpä. Vittu, mä kuulin jotain hengitystä tässä äsken vieressä. Okei. Okay. Tässä on kasetti. Kasetti? Missä? Tuossa. Tuossa luuluona. Could actually come in handy. This is Officer Frank Mills. My boy Robert's been missing for nearly 2 days now. You're not moving fast enough. I'm taking it on myself to get through this damn gate and find whoever's hiding in this fucking maze. This should help me keep evidence anyways. Okei, eli tuon officeri, joka on varmaan poliisi, niin sen poika Rupert, vai mikä onkaan, niin hän tuossa kirjaa. Niin se on kadonnut ja se on tullut tänne tyyliin. Onnea vaan. Vittu, se poika on isää suhteelle. Olisiko se olla, että se sen poika sitten on täällä se joku demoni tai tyyliin. Ja sitten on täysin se isästäkin samanlaisen. Sen takia tästä on tehty niin lapsenmainen tämmönen. Hei, kato. Talo, perkele, ja kirja. Talo ja kirja. Talo ja kirja. Tää on kriippamusaikki. Hyys on. Kirveen osia. Noniin, mit. Miks näitä ei saa ottaa? Ja mitä, siinä on lappu. Täällä on kirja. Somebody's having a bad day down here. Reminder to self. Give them some space. Eli jotain tilaa pitää antaa jollekin. Okei, tossa on toinen lappu. Found some sort of mechanism back here. Jotakin juttuja. Ja ne koko juttu lähti niinku glowing. Mikä se on suomeksi? Hehkumaan. Joo. Mielenkiintoista. Checkpointti. Okei. Okay. Noniin. Ja se on hyvä. Voisko sulla, että sitten kun kuolee, niin tänne tietenkin joutuu. Niin. Onko täällä mitään mielenkiintoista? Tää. Ei täällä olekaan. Ei ole enempää. Mitä täällä on? Täällä voi olla jotain. Vittu, mä olin sun pään sisällä. Oli aika tyhjä. Ei täällä oo mitään. Arva oli. Hetkinen! Eikä mä tultu täältä muuten. Kato. Jaaha. Okei. Minun läpyrintit sulkeutuu näyttöisesti. Ilmeisesti. Elikkä me ei sitten. Täällä oli kirja, okei. Okay. Joo, mä otin sen sitten. 18.30. Jep. Meillä on varmaan ainoa suhte tänne. No tää. Mutta tota. Helvetti. Tehän mä nyt. No, niin no. En mä tiedä, mä tiedä mitä meidän pitää tehdä. Mä menin vaan tänne. Tuossa on lappu, ehkä sitten se leviää jotakin. Hei, tuolla on jotain tekstiä. Points of statues. Hyy vittu, tuossa on joku örkki. Oi. Nyt mentiin. Mistä me tultiin? Saiko se selvä, mitä siinä luki?
jotain E:llä alkava oli, mutta en, okay, en sen enempää. Niin no se alko, se teksti kyllä alkoi siellä alkupaikassa kyllä E:llä. Eiku niin, joo. Jos muistaa. Joo. Eli ehkä noista saa jotakin vihjeitä niihin. Voisiko se olla, että tommosia on täällä vähän enemmänkin. Sitten, että me ehkä saadaan se. No, sitten kun me näen sen, niin kirja se johonkin vaikka ylös. Joo. Hyvä. Otetaan sitten puhelimeen itteen. Vittu, mä kuvattaa. Okei. Okay. Noni, mennä. Eikä se oo ku mennä. Ei se aata. Ei se oo ku mennä. Mekin jättää nyt lappuja tänne, me osataan takaisin tänne. Joo, hyvä. Tehdään me silleen. Ku tuo... Eku. Eku. Kuuluu jotain ääntä? Joo, niin se tulee sieltä taas. Eku. Hittä ku me... Eku. Tosi kämppää tuolta sieltä. Tässä joku lappuna. Guy in here is tweaking pretty bad. He was looking right at me, but I just froze up and he wandered away. Note to self. Call someone to come get this guy when I'm out. Okei. Okay. No en tiedä, kelle soittaa 0202 varmaan. Sille varmaan jo. Mihin sä menit? Mä menin vaan tänne taloon. Ah. Okei, okay, eli toi on otettu nyt toi teksti. Pitäisikö toikin merkata jollakin? Vaikka vihriöllä. Joo. Onko tässä mitään? Voiko tän taakse mennä piilo? No hyvin pääsee, joo. Mä en tiedä. Hyvin toimii ainakin. Mä tässä yritin päästä. Sä olit siellä takana piilossa. Tota... Pitäisikö me jollakin eri varrella mennä jonkin... ...tehä? Okei, okay, se kuuluu... Se muuten tulee sieltä! Jop! Se jos on... Jommat... Ei, se sai mut kiinni! Onko se sun perässä? Ui, ui. Se sai mut kiinni. Sai sut kiinni? Sain mut kiinni. Mä löysin kirjan tältä matkalta. Okei. Okay. Ai tässä tämmönen, että pystyy siinä revaamaan toisensa. On vai? Tässä bleed out time, joo. Luuletko tää menee tosi nopeaa. Se lähti poispäin mun luota. Se ei tullut sinne sun luo. Ei vai? Ei. Mä oon kyllä aivan eksyksessä. Mulla ei kyllä mitään hajuu, missä mä oon. Okei, okay, mä kuolin. Mitäkö tässä sitten tapahtuu? 9 elämä. Aaaa, play out just and you have 9 lives. Eli me saadaan niinku 9 kertaa kuolla. Tyyli. Ehkä. Täällä on joku patsas. Okei. Okay. Hyvin vittu tää kriipi tää kattoo muuta. Täällä oli myös kirja täällä patsalla. Mä jätän tänne sen punaisen lampun. Ja vaikka sinisen tohon viereen, niin on semmonen... Siis se spawn kämppäs! Hei, täällä on muuten tekstiä kans. Otapa ylös. On vai? On. I-N-O. Ino. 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 No, okei. Okay. Okei, jätän tänne kasviin. 8. Tänne se kuulit taas. Spawn kämppäs mua. Vittu, mä menen taakse piiloon sen tekstipaskan taakse piiloon. Hyvin vittu, mä kuulen sen. Mistä? Oh, tuosta meni lampukin. Okei, mä lähden toiseen suuntaan sitten. Joo. Mä löysin kirjeen täältä, kun mä menin toiseen suuntaan. Okay. Onkin tossa joku reitti. Hei! Toi lamppu räjähti. Tämä kuulee se. Mä löysin jotakin. Jennää. Tosi on tässä lähellä. Mitäkään näitte idea? Mitä nää löysit sieltä? No täällä on tämmösiä... valojuttuja. Valojuttuja? Niin. Ehkä jotain laattoja. Hmm? Okei, okay, mä löysin jotain laattoja, jonka päälle voi mennä. Okei, okay, oota kun mä pääsen pois täältä, mutta kun toi vittu on tuossa lähellä. Mä kuulen sen niinku... Millä värillä mä voisin tämän näyttää tämän? Mä laitan vaikka sinne... tänne.
Pystyykö se on mun takana? Mä niin kuulen sen. Jos sä selvit ekulua, niin se on kyllä sinistä. Mikä? Eku, se patsas, jos sä löydät sinne. Niin mä laitan semmosia sinisiä. Ne on tavallaan yhtään. Joo. Kriippi patsas, kun tuo seuraa. Siis se vaan kattoo tommosia, sillä on niinku veriset silmät. Ne on jotain merkkejä kanssa tossa, onkohan noilla mitään merkitystä? Mä en tiedä. Mulla on myös täällä samanlainen patsas, mutta... No vai, tommonen rinnassa. On, täällä on kaksi lappusta. This mechanism. Ah, tää on se mekanismi, mikä tekstilöiti sieltä talosta. Looks old. I don't set this up. No way the fire can. This kind of witch. Mä pääsen täällä ilman lamppua tai mitään panipeliä. Apua. Mä löysin ehkä jonkun puslen ehkä. Älä vittu sano, että tässä on sellasia. No näyttävästi, mutta täällä on joku ovi täällä takana myös. Joo. Ja kun näitä laattojen päälle menee, niin jotkut syttyy ja jotkut sammuu. Hop! Se jahtaa mua! Se jahtaa mua! Hei saatana! Hei saatana, kun se hyökkäsi! Ei! Ah, no mä voin melkein vaikka tähän noin kuolla tänne suhteen. Vittu, tätä on isona. Mennään 7. Oi voi. Miten sinä nyt löytää? Mä laitoin semmosia sieltä ekun, sieltä patsaluota laitoin semmosia sinisiä juttuja tänne päin. Okei. Okay. Mä en tiedä mitä tässä pitää. Pitääkö nää sytyttää nää kaikki? Mä en oo varma. Koska, mä en tiedä. Oot. Kun mä vaan pääsin. Eku. Niin mistä se oli? Mihin suunta? Siinä näet takana päin näkyy sieltä mistä, tai sieltä näkyy semmosia sinisiä. Se örkki. Mä en tiedä yhtään, että kun... En mä nähnyt tossa kerinnyt nähä ainakaan mitään. Se örkki ainakin huutelee tuli. Olisikohan tossa talossa olla tuossa? Täällä ekun takana päin. Talosta kun tuut suoraan eteenpäin, niin sitten kun lähdet vasemmalle. Hei! Hei kun mä säkeen sun! Oi se on tossa! Se on tossa! Se on tossa! Jostain vaikka talolle, katsotaan. Ei se sai mut, se sai mut. No mä tuun talolle. Joo, juu. Vittu! Vittu se pitää kämpätä siellä. Kuusen äijälen. Ei saatana. Terve. Moro. Kämpääkö se enää? Käydän tsekkaa. Aivan varmasti. Vittu. Vallaa. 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 Se kuuluu tulla oikealla. Joo. Niin tästä vasemmalle. Tästä, okei. Okay. Tuolla on kans jotakin mennä käynyt tuolla. Okei. Okay. Hei, kirja oli tässä. Mä otan tosta. Mä otinkin sen, joo. Joo. Tossakin kans jonnekin reitti. Mä käyn silläkään vielä. Okei. Okay. Mä jätän tohon, joka vihriä on merkinnyt. Muistetaan tuolla. Joo. Täällä on tää puzzle-hommeli, tai mikä nyt laittaa. Mä aastelin jo näitten päällä, mä en tiedä kyllä mikä näitten idea on, mutta... No joo, täälläkin on tommonen patsas. Joo. Mitäs me täällä löytyy? Tekään tässä saa tyyli nää kaikki. Mä en tiedä, mä luulen, koska tuolla on yksi ovi ainakin, niin mä ehkä luulen, että se pitäisi saada vähän niinku auki ehkä tällä tavalla, ehkä. Tämä. Niin, ehkä. No kyllä tuo nyt semmoselta reitiltä näyttää, että ei. No niin sitä mäkin vähän vietin, että meidän pitäisi ehkä tää tästä jotenkin ratkaista. Aha, okei. Okay. Mitä tästä tapahtuu, jos mä menen tähän? Noin kaksi sammua, jos mä menen tähän. Joo, eli niin se syttyy. Mitä jos tän päällä menee? Hyi vittu, siinä okay, se on tossa. Mä löysin kirjeen. Mut se ei, mut se ei tuu tän! Toi on... Mitä? Mitä? Kaikki värittyy. Häh? Mitä tässä just tapahtuu? Täällä on kirje täällä päässä. On vai? Tuossa on kirje, oh, okay. Oikein tää portti aukes. Mitä tossa just tapahtuu? Me vaan juostiin pakoon.
En minä juossu, mä ajan kattoo sitä örkkiä. Aijan, mä juoksin vaan tuosta eteenpäin tonne nurkkaan ja... Okei. Okay. No se oli ets. Ja se oli helppo. Ihan paniikki, sillä ei vaan juokse mitään mettää kohta. Ja kuuluu yhtäkkiä kunnon turri tai joku minä tai jotain. Ei saatana, joo. Onko tällä lisää yllätyksiä? Tuossa on ovi. Sinne ei, no toi ei pääse. Mä en kyllä tiedä. Ehkä. Eli tuolla toisella puolella jotakin. Joo, en tiedä. Koska siinä on semmonen portti, ehkä silläkin jotakin, tai ehkä tulee joku toinen pusle. En tiedä. Voisikohan täällä olla toinen örkki? Mä en tiedä. Tai no en usko. Se tässä vähän pelottaakin. Niin. En ehkä usko, että tässä on monta. Tyyli se sama vaan tyyli spapnaa tänne jonnekin seuraavaksi. Ehkä. Ei oo ankkaakaan näkynyt hetken. Ei oo kyllä. Eikö se oliko aloitusjuttu siinä alussa? Niin. Mihinkö tää vie? En tiedä, vittu, me ollaan jossain Moskovassa. No varmasti. Kohta kuuluu Ablietch. Jep. Okei, tässä on... Tässä on joku portti. Aa, me ollaan takas täällä. Okei. Okay. Niin meillä nyt tässä kirjaimia oli. Niin, otatko sen ylös? Niitä tuota... Joo. Koska minä en niitä muista. Eli EQ. Onko se eka sana? No kokeillaan. No miten tää toimii? Kyllä tää eellä nyt alkaa ainakin. Niin, kyllä sen on pakko olla. Se toimii. Mitä nää teet? Okei, okay, se toimii tälleen. Eikö se ollut 6 seuraava, jos mä muistan oikein? Joo. Kas nyt se ylös otit jonnekin oikeesti. En saatana lähettänyt hakemaan. Otit. Ai. Eku. Hyi vittu, että tuli innoittava kolme muri. Eku. Ja Ino, eikö se ollutkin joo? Joo. Otapa sitä kiinni. Mut hei, mahtuuko se tohon, koska jos on Eko ja Ino ja... Tässähän jää 3 vielä. Eikö se Eno? Eiku Ino. Ino. No Ino, Eno mikäli, mutta... No niin tota... Mutta eihän se mahu tähän. Eno, vittu mä kerron tuohon Eno. Upsista. Mut hei, tähänhän tarvii 3 vielä. No. Vittu. Ja tossa on vikana E ja S. Yksi puuttuu tosta. Elikkä hetkinen, elikkä yksi puuttuu. Laitan tohon jo valmiiksi S. Tai mitä jos toi on F? Eikö on se E? Kyllä sen näkee tosta. Tai no en tii. Saatana. No kokeillaan E:ssä, koska ainakin se näkyy 3 viivaa. No joo, totta. Eikä sitten me tarvitaan se yksi vielä. Että mikä se on se yksi saatanan kirja. Niin. Yksi kirja. Onko meidän mentävä takas ton? Mutta siinä on se, kyllä se yksi suunta, missä me ei... Mutta siellä on kyllä aika montakin suuntaa varmaan, että me ei ole käytetty yli. Joo, mä merkkasin kyllä sen yhden. Mutta se kyllä kävi siellä juoksevasti yli. Niin, no mä juoksin enemmän kyllä karkuun. Ah. No käydäänkö me sitten yhdessä tutkimus koko paikka? Vittu käydään. Ei meillä varmaan mitään muutakaan tekemistä. Tu sinä menet ekaan, minä paskan okay. Polos. No kyllä se varmaan sinnekin paska, kun mä paskan ekaan osu. Niin, no parempi täällä paskaa hajussa, kun siellä edessä... Mutta ei, siellä ei tää paskat suussa. Vallaa. Hyi saatra, kohta mä syödään. Vallaa. Varo kantti vitsi, huhu. Oh, no. Tiedät. Jep. Jotka pelannut joskus Cypheria tai joskus on... Tää. Life's Left 6. Niin joo. Tässä on toi portti. Pitäkää meidän portin toisella puolella päästä. No onko toi portti? Näyttää kyllä niin joltain aidalta. No se on ehkä joku semmonen, mistä ei pääsee läpikään. Niin, tyyli. Tää on ehkä enemmän porrotti, niin onkin joo. Mitäköhän tapahtuu, jos on niitä päällä menee uudelleen, ehkä mä kierrän.
Mä vedin tästä, ei mitään. Ai joo. No sitten... Okei, okay. Ei tapakka mitään. Vittu oli kyllä etsiputsille saatana, jos niinku... No oli, ei tarvitse juossa johonkin sun. Ai se tossa, oi. Se sai mut. Toivottavasti se ei tänne tule. Ei se kyllä ainakaan viimeksi tullut tänne, että... Tulekaan nyttenkin. Siellä se meni. Mä en tii. Jällää. Mä blokkaan sitä. Mä tuun sinne päin. Joo, tuu. En mä hei. Pystytkö se revaa? Pystyy. Vallaa. Kato. Oi, jätsimet. Nois. Käykö itse tappamassa, jos mä revaan, niin mä saat syyn. Älä oikeesti. No en varppina käy sieltä. Tuollainen kyrmyniska näkertäjä tuokin sieltä. No vittu. Ai jää. Tu kompassi, onko? Ai semmonenkin. No, näyttääkö itse vai länteen? Mitä kompassi jos näyttää? No, se pitäisi näyttää pohjoiseen. En mä tiedä. Toinen viisi rennistä ainakin pitäisi näyttää pohjoiseen. Näyttäkö, että minne näyttää? Tuolla on pohjana. Tuossa, tuolla sulla on se pohjana. Tuossa. Aha. Tossa taas on tarkka pohjana. Eli pohjana on... Joo. Okei, okay, joo. Okay. Katsotaan, onko se enää tuossa oven takana. Oven takana. Tuo lampu muuten räjähti, kun mä tulin tänne. Okei. Okay. Sulla oli äsken tässä ihan tässä portilla. Se ei välttis muuten tuuttunut. Saattaisikohan nuo lamput estää sitä, että se ei... Mä en tiedä. Minkään suunta? Onkohan se mennyt... Mielestä kyllä käyty tuolla suunnassa. En mä tiedä. Mä kyllä merkkasin tän, niin pitäisikö mennä täällä käy? Kenä... Ähä. Tässä kun mä merkkasin silloin vihreä. Niin joo, kenä täällä? Sinä menet jakana. Valaa. Okei. Vittu kutit tänne. Ai jaa. Täällä on kirja. Kirja? 9 enää puuttuu. Minkä mulla? Mulla on 23 kautta. Okei. Okay. Täällä on taas tää sama, se on tällainen kyrpäpatsas. Onko täällä niin takana muuten, mitä katsotaan? Hyvin näkee. Ei varmaankaan. Kattelee muuten, kun sä tulit sieltä kattelut sun pyllyä. Vähän pervoi patsas. Vähän on perversi. Mitäköhän noin patsaskin on nähnyt, mitä ne ei halua kertoa? Eläkö se? Kysyn jo. Hyi vittu! Hyi sata! Sata ilmat! Vittu, kun mä justiin sattuun pois sieltä, niin se nappaa musta kiinni. Et sä nyt tänne tuu. Okei, se ei tuu tänne, se ei tuu tänne. Vittu mikä näköinen. Mä yritän tulla koko ajan. Ei vittu, mä yritän tulla. Auta mua. Miten tässä on revata eh? Ei vissi. Joo. Eh. Nättiä. Se ei tullut tänne huoneeseen, kun mä menin. Se tuli tuohon vähän tuohon lampun kohdalle sitten lättää kanssa. Voisiko sulla tänään lamput jotenkin estää sitä? Että... Mä en tiedä, mutta toi lampu ei kyllä päällä toi, mihin se jäi. Onko tää sit, kun tää on puzzle, että tämmönen tehtävä, missä vaatii miettimistä, niin ehkä se ei tuu tänne ehkä. Niin, tyyli. Koska se tää puzzle hankalaa tehdä, jos se koko ajan tulisi tänne. No joo, se on kyllä ihan tosi. Ehkä. Ota tästäkin jotakin silleen. Tämäpä. No, kyllä me se tarvitaan se tota... Se yksi niistä... kirjaimista tai jotain. Pakko se on tuonne mennä. Eikö se ole kuin mennä vaan? Niin. Pasko tää housuun vaikka. Housut on jo täynnä saatana tavaraa. Kustaa vaikka kultaa ja myy aina kaupassa. Vittu, onnistuisikin. Tuolla ei ollut mitään. Tai oli kirja. Olisiko täällä sulla sitten jotain? Tuossa se on se yrkki! Vittu. Siinä mä näin sen, kun se käveli. Missä sä oot? Mä menin eteenpäin siitä yhdestä jutusta. Sä vaan jatkoit matkaa sen. No juu. Aha, okei. Okay. Hei, täällä on jotain tekstiä. Ei saakeli! No, tuliko se yrkki sinne? Tossa toi yrkki tulee. Ei, kun se ihminen, joka säikyttelee meitä siellä. Okei. Okay. Se vikakirja on X. X? Täällä on ainakin X-E-S. X-E-S. Yritin. Kova vetää ES. X-E-S. X on kova vetää ES.
Jos se on kirjaimet oikein päin. Okay. Se on eka. Se muuten saattaa tulla sua kohti sitten. No. Ai niinkö? Ei. Mä oon umpparissa tän. Joo, tuossa se on. Se on koko ajan. Voi patsoa takan. Tuossa se on. Mä oon täällä valoilla. Vällää. Mikään vällää. Mä heitän näitä lappuja. Kavoo vittu, lähtis nyt vittuun sieltä, niin sä päästi. Onks se vieläkin tää? Mä käyn kattoo. Tuolla se on kaukana. Lähtee pois. Nyt voit tulla. Joo. Mulla on taskulampu pois, niin ehkä se ei näe. Okei. Okay. X on viimeinen kirja. Mikä se oli? Se huu näki sut vissiin. Koi. Taas vissiin. Aha. Ei se huusi tuli jossakin kaukana. Vällää. X oli viimeinen. Kirjaan, minkä minä puhut. Se oli XES. Aivan. Eiku niin se, joo, no. Hyvä minä, kun unohti jo heti. Mä vaan rämpötän tätä, niin kuin sinäkin. Koko ajan vaihtuu väri. Kauhean. Kohta lagaa peli, mit. Kohta tulee joku eteen varmaan. Varmasti, kun me ollaan vikakirjaa saatu. No aivan varmastikin. Mä veikkaan, että silloin saa kyllä juosta, kun he levetti. Hyönot säätänä. Ainakin löydetään takaisin. Tää. Eli tämä kohta. Hirveen määrä näitä. No. Hetkinen, mikä se oli? X? Eikö se ole mä sanonutkin? Jotain X:stä puhut. No, se oli kaksi kirjainta ylempänä. Hei, nyt on oikeastaan portti. Oi saakeli. Tuo miten isolla nää musiikit. Varmaan tulee hei kirja. No ne. 24/30. Hei, joku talo. Niin, mennään sinne. Mitä? Okei, nyt tapahtui jotain. Kaatko se ru... Hei. Nyt mä olen täällä talossa. Missä näin mukaan oltiin? Siinä hyi saatu. Tässä on joku lyhty. Tuossa on lyhty. Aa, se on parempi lamppu. Tuossa tekstit en kyllä. Gate locked behind me. My ready is not working either. Gonna move further in the maze. See if I can get the signal.